Otahan vaikka pulikuvia. Simoo! Hei, pitäisikö tuon? Simoo! Sun takki, eikö se oo minun arssi? On, minä haluan sen. Pitäisikö se ottaa? Kato, ei sitä tiedä, mistä sitä herrää. Simoo! Maksimakasin oli minun. Maksimakasin. Porkele, Simoo! Siellä Simoo! Maksi! Maksimakasiini! Makasiini! Maksi, perkele! Joku perkele, niin mä kaikki kerron. Perkele, jää kuulua sinä perkele videoon. On herkattuja, niin... Oottakee, hei, minä katson, että onko tämä kuulua. Joo. Kato, kunti. Karillo. Karillo, luomies juomaa. On. Kuva laata. Älä punaista. Vittu.